Moro! Tänään katsotaan vähän Steyr merimoottorin syötön määrän kalibrointia. Eli aloitetaan osa ykkösellä ja kalibroidaan noin syötön määrän säätö. Ja samalla tässä on tuollainen sähköinen määrän säädin, joka ohjaa kaikkia yhdellä tangolla kaikki suuttimiin. Niin kalibroidaan ne suuttimet ja sitten varmaan seuraavassa osassa katsotaan toi painimen syvyys sitten heittokellolla kaikista kuudesta suuttimesta. Ja aletaan hommi. Eli ihan ensimmäisenä, kun on venttiilikoppa tai venttiilikoneiston kansi irrotettu, niin täällä koneen takana on tällainen stoppiruuvi, mikä ruuvataan irti, joka pitää ton, tai tällainen työkalu itse asiassa, mikä ruuvataan irti ja nostetaan pois täältä kannesta, kun mä saan sen nyt nostettuun. Tällainen. Sitten tässä on vähän edempänä reikä, mihin se asetetaan ja vedetään. Täällä on määränsäädin tanko, menee koko matkalla täällä. Tää vedetään ihan eteen. Ja te huomaatte, tuolla toi tanko meinaa tippua reikää. Mä laitan ton. Vedän ton määränsäädin tangon nyt ihan etuasentoon. Ja tää tippuu tää lukitustyökalu tänne paikoilleen. Onks tää nyt sit 1, 2, 3, 4 ja 5 välissä on toi rungossa toi reikä. Ja määränsäätimen tangossa on reikä, mihin tää menee. Sitä ei saa vääntää hullun lailla kireelle. Ja sitten, kun on toi lukitustanko paikalla, niin tässä samalla voi tehdä sitten tän määränsäätimen kalibroinnin myös sähköisesti tuolla. Mä näytän sen tästä kohta. Nyt kun on toi määränsäädin lukittuna etuasentoon, niin tuolla on, mä osoitan nämä pienet tangot täällä näin tuolla alla on nyt kaikki etuasennossa ja painaa syöttöä. Syöttö on nyt niinku maksimissa. Ja avataan tästä, tää on vääränkätinen ruuvi, itse asiassa mä otan vähän jatkoa tuohon. Avataan tää vääränkätinen ruuvi tästä. Ja te näette, että sieltä lähtee se tanko lähtee kääntymään, kun tää on vasen kierre. Ja nyt kun se on auki, me tarvitaan jotain, millä kääntää sitä. Mä koetan, jos mä mahtuisin jotenkin tonne noin kääntämään ilman, että käsi tulee eteen, vai vetäisinkö mä sitä jollain? No kuitenkin tää tanko pitäisi kääntää nytte kaikki tonne noin. Niin paljon kuin menee. Ja sitten se on kaikki siellä, niin tää ruuvi lukitaan noin ja se on kalibroitu. Silloin kun se on kaikki tuolla suuttimen päässä pohjassa, niin se on saadaan kaikki samaa asentoa ja toistetaan kaikilla kuudella sylinterillä. Ja toi lukitusruuvin momentti on, se on 7 newtonmetriä plus miinus 0,5 newtonia, eli 6,5–7,5 newtonia pitää olla kiinni. Mä käyn nää läpi vielä momenttiavaimella, mutta ja nyt kun mä oon säätänyt kaikki noi määränsäätimien tangot, noi pikkutangot tuolla. Ja nyt mulla on vielä toi määränsäätimen moottori, joka elää tässä moottorin ulkopuolella tuolla laatikossa, niin sen kalibroinnin mä teen nyt tässä samalla, eli mä kytken virrat päälle moottoriin 80 sekunniksi ja sitten se muistaa tämän asennon ja sitten sen jälkeen voidaan poistaa tää työkalu täältä reiästä ja asentaa se takas tonne taaempaan reikään, missä se on kotipaikka on, ja sitten se toimii tuon määränsäätötangon päätystopparin sitten, että se ei mene liian syvälle. Ja sitten 20 sekuntia virrat päällä, niin se muistaa sitten sen asennon, mihin nyt kun se on tuolla ääripäässä. Ja sitten odotellaan. En tiedä, pitäisikö sen antaa
antaa mitään vilkutusta tuohon vikatilavaloon vai ei. Kohtahan se nähdään. No nyt on ainakin 20 sekuntia mennyt, nyt voidaan sammuttaa ja palautetaan se tanko tonne taka-asentoon. No nyt on eku opetettu. Päästetään toi määränsäätötanko takaisin taka-asentoon ja palautetaan tää tehtaan työkalu tänne taakse. Tähänkin on kiristysmomentti ja mä tarkistan sen vielä kiitolla momenttiavaimella, kunhan mä sen löydän. Se on jossain hyvässä piilossa, kun tässä on niin monta eri laitetta, mihin sitä on käytetty. Toi on 7 newtonia toi lukituspinni ja myös noi määränsäätimien tanko- ja lukitusruuvit on 7 newtonia nekin. Elikkä toi 7 ja noi tuo 6 joukolla tuolla alhaalla 7 newtonia. Sellainen ropas video tällä kertaa ja nyt alkaa valo vähenee, niin joutuu lopettaa tältä päivää ja katsotaan sitten seuraavalla kerralla että vähän noiden suuttimien ajastusta tuohon niinku nokan ajoitukseen liittyen ja kaikkia noita puristuspituuksia, mitä toi pitää olla, 8,3 mm toi paininpituus tuossa suuttimessa ja semmosia. Mut joo, seuraava kerta. Se on moro.